Jaha, nyt joku herra jestas mitä lauta. €35 tää dekki mitä ostaa ja mä tilasin tuota kypärän samasta tilauksesta mitä oli väärän kokoinen, niin mä vaihoin näihin renkaisiin. 8-tuumaisen trukki tämä. Ei nyt paljon oo. Se on varmaan. Ne, on joo varmaan. Se tulee enemmän yli tänne. Siinä se ET on. Mitä? Se ei pyöri. Katoppa kun 90 kiloa menee jollekin. Katoppa poika. Kato miten pyö! Hienosti menee. Se kääntää kurpi toista.